Mä oon pohtinut sitä, mistä meidän käsitys suomalaisuudesta tulee. Jos katsotaan historiaan, niin 1800-luvulla Euroopassa nationalismi ja kansallisromantiikka oli tosi muodikkaita juttuja. Tämä omien juurien etsiminen tuli myös Suomeen. Suomi oli just siirtynyt Ruotsilta Venäjälle ja meillä oli suht paljon tilaa tutkia itteemme kansana. Meillä ei ollut mitään kirjoitettua historiaa, joten sitä alettiin rakentaa inspiroituen luonnosta ja kansanrunoudesta. Ja näistä aineksista syntyi myös Kalevala. Valta meidän yhteisen historian kirjoittamisesta oli noihin aikoihin vain tietyillä etuoikeutetuilla ihmisillä ja kyseessä on vain yksi luotu tarina suomalaisuudesta. On paljon tarinoita, joita ei olla saatu talteen esimerkiksi valtarakenteiden takia. Tämä asia onneksi kehittyy jatkuvasti ja yksi esimerkki siitä on Kansallismuseon uusi näyttely. Siellä nostetaan esille aiemmin kertomatta jääneitä tarinoita. Vaikka et sä tunnistaisi ittees historian kirjasta, on hyvä muistaa, että historia on todellisuudessa moninaisempi kuin se usein esitetään.